Ja se on Teemu Dustmuversilta morjes. Meidän avoon kori lähti tuossa kierrätyksen ja uutta koria ootellessa ruvetaan tässä korjaamaan E90 pohjamuoveja ja sen jälkeen ruvetaan kunnostamaan PPS:ien kehäpulttien mutterit. Eli ei kun lähdetään puuhastelemaan. No niin! Välillä taas jatketaan 90 kanssa. Tuossa viikolla kävi harmittava homma ja pohjamuovia sitten vähän irtos ja sitten ihan lunta työnti täyteen. Siellä on lunta ja no on ryöstänyt tuolla pitkin viikkoa tuolla alla, niin pitäis vissiin tehdä sille jotain. Sen näköinen homma ja tuolta on lähtenyt jo hyvin irtoamaan reppeämmän irti tuo ja sen verran siellä on ollut tuota lunta jäätä. Tää käytte tuota koko muovia tuolta pois. No siinä on pitkä pohjamuovi purettu pois ja niinku siitä näkyy, niin vähänhän se on ryystänä tuolla. Ja tuo on lohena tuosta kokonaan irti. Ja tosiaan sitä etunurkasta puuttuu se palaa. Niin sen takia se pääsi työntämään sitä lunta ja jäätä ja muuta tuonne väliin. Tämä nyt toistaiseksi korjata sitten ja keväällä pistee uusi paikalle. Elikkä tosiaan tällä toisella puole. Tuossa näkyy nurkassa tuo palaa. Tuo, mikä estää, että tuonne en mä väliin mitään, niin se puuttuu tältä toiselta puolen. Ja sen takia se sonta on päässyt tuonne, mutta minä tilasin jo uuden. Ei vaan kerinyt vielä tulemaan. Niin taidan nyt sitten tehdä sillä, että annan olla tämän muovin tässä pois viikonpäivät ja ajan sitten ransitilla se aika. Mutta niinku nyt kun käyttää totakin muovia pois, niin kuin näkyy, ei ruostetta missään. Kaikki on ihan niin kuin uutta. Ai ette. Mutta joo, tosiaan sitä nurkka pallaa nyt ootellessa. Tää väliaikaisesti korjata se isompi muovi ja sitten hommata siihen vaan ihan uusi. Oi, että se Suomen talvi on se mukava. No, nyt se on otettu pöydälle ja tosiaan on tämä vähän kärsinnä. Tuolla on halakkeema, pitää tuokki korjata nyt samalla. Ja tuosta on ruvennut halakkeemaan ja sitten tuo repeistusta melkein kokonaan irti. Niin tämä nyt tehdään sillä, että porataan tuohon reikiä ja pistetään sitten ensin tuonne väliin liima ja sen jälkeen niistä reiistä nippusitteet. Niin kyllä se sillä luulisi siellä sinne kevääseen asti pysyvän ja tämä etunurkkahan sitä jouduttaa vähän kahtomatta, miten se toteutetaan se korjaus vaan. Eiköhän tuo siitä selviä. Näköjään tuolle saa tehdä samaa hommaa. Ei kun ruvetaan porroon. Ja nyt se saa kuivua sitten ensi viikkoon siinä, eli viikon päivät. You can't wait to see me now, cause
No niin. Tuossa löytyi Jaru Osiakki pikkusen, eli kori mikä meille tulee on 3.18. Ja siihen kun vaihtaa M20B20, niin jos tuo uusi lakiehdotus, tai mikä nyt olikaan, niin jos se menee tuommoisena läpi, niin se tarkoittaa sitä, että jos maksimissaan 20% nousee tehot, niin silloin ei tarvitse tehdä alustalle eikä jarruille mitään. Eli niin sitten saisi ihan vakio jarruilla mennä vaan pelkästään vaihtaa sen konna ja kävisi muutoskatsastamassa. Mutta jarruhommista kun tykkää, niin minä tuolta meidän teippaaja Prolta, eli siis Miikalta, kiitoksia vaan Miikalle, niin hältä ostin sitten jarrut, kun hällä jäi ylimääräiseksi nämä. Päivitti itselleen 5x120 jaon, niin täällä on sitten kaikki satulat ja levyt ja palaat. Ja ne on sen verran käynyt hällä auton alla, että on muutaman kilometrin ajanut. Ja sittenpä se on niin ollut siinä, eli kyllä nämä niinku siltä osin aivan hyvin kelepoo. Jarrusatulat pitää käyttää hiekkapuhalluksessa, ne mualattaan kaikki ja vaan nyt sitten riittää jarrujen osalta vaikka vähän tehokkaampaakin koneetta sinne vielä jatkossa vaihtaa. Tai en minä tiedä vaihtanko tehokkaampaa koneetta, mutta mulla oli semmonen pikku villi idea, että se ruppees vähän sillä ylipainetta tonne koneelle suunnittelemaan. Sitten täällä on muttereita. Ja ennen kuin ruvetaan ostamaan uusia muttereita, niin ne on aika paksussa jarrupölyssä, niin kokeilla auttaako tämä Fureen rauhanpoistoaine, koska tuo ei mennä lähtee edes tuolla brake cleanerillä pois. No niin, nyt ne on muutaman minuutin ollut tuolla, kymmenisen minuuttia ja pikkusen näistä ehkä lähtee tuota rauhanpölyä, niin sitten lähettää pesasemaan nuo rauhanpoistoaineet pois ja katsotaan lähtökö kerralla ne kaikki ja miltä se näyttää. Elikkä näin muttereihinhan ei muuten oikeastaan mikään tulee. Ja näitä sinällään suottaa uusia ihan sen takia, että jos ne on vaan likaset, niin jos vartti männöö kaikki jaa aikaa ja säästää semmosen, jos laskee postikulutkin, että pelkästään mutterit ostas, niin semmosen 40, niin kyllä se mulle kelepoo. Koska nämähän on vaan muttereita. No niin, eli tuolla ekaan kerran on nyt nämä vejetyt tuolla ja kyllähän tuonne jäi vielä pikkusen tuota rauttaa, mutta on nämä huomattavasti paremman näköisiä ja ottaen se huomioon, että 25 vuotta on ollut varmasti koko ajan se jarrupöly näissä, koska tuskin näitä on hirveästi putsattu sieltä sisäpuolelta. Niin aika hyvä suoritus yhdelle kerralle ja nyt pistetään sitten uudestaan tuohon ja katsotaan, saataisko me nuo loputti pois. Ja heti ruppee muuttumaan punaiseksi samaan tien kuin suihkassee. Elikkä kyllä se nyt ruppee noihinkin vaikuttamaan. Elikkä muutamia muttereita siellä on syöpynyt sillä, että ei lähe enää puhtaaksi, mutta otetaan vaikka tuosta. Niin semmosia niistä tulloo ja tosiaan pelkästään ensin fureella. Nyt tein uudestaan, annoin olla semmosen parikymmentä minuuttia ja sitten huuhtelin vaan puhtaaksi. Ja aivan suotta minun mielestä ruveta uusimman näitä muttereita, koska noin pikku vaivalla näistä saa melkein uuden verossia. Ja tosiaan nämähän on vaan muttereita, niin eihän näille mikään sillä lailla tulee. Että ei kun näillä vaan sitten kassaa. Hyvää sitä tullaan. Että semmoista tiskausta. Tosiaan en oo ajatellutkaan, että ihan nui äkkiä lähtöä kierrätykseen se avoon koppa. Minä ajattelin, että se vasta perjantaina lähtis, mutta olikin jo tiistaina hävinnyt pihasta se aato ja nää oli vielä töissä silloin, niin en päässyt sitten kuvailemaan. Elikkä mitä edellisellä videolla näkyy, niin siinä oli ne viimeiset hetket. Mä tosiaan uutta koria ootellessa jouduttaa nyt pikkusen muuta puuhailemaan.
Meillä on tuossa StarTech takavalojen korjausta, sitten PPS:ien kassaamista, kunhan saadaan niihin keskiöt takaisin. Ja sitten meillä on vielä videota siitä, että mitenkä Fame Wheelworks kiilotti meidän lipaat. Ja onhan tässä tämmöstä niin kuin valmistelupuuhaa ihan hirveesti. Ja jos näet, että ei mitään muuta, niin otetaan tuo M20 ja ruvetaan räjättämään se osiksi ja vaihdellaan siihen ne tiivistet. Ja muallaillaan se ja näin. Nää Facebookin puolella tein jo kyselyä, että millä värillä sitten se avo muolattaan, kunhan se on valmis. Niin jättäkää tähän niin kommenttiin ideoita, että mikä se olisi hyvä väri sitten avoautolle. Ja sitten mielellään se saisi olla sieltä E30 M3 virallisesta värikartasta, elikkä joku sävy sieltä. Mutta tieten, onhan se jos hieno väri, niin voi se olla joku muukki. Mutta ei kun ehottakee tohon alas, että millä värillä muolattaa se sitten. Mutta kiitos kun katsoit videon, jätähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilana kanavaa, niin pistähän viimeistään nyt tilluuseen. Myönnähän teidän kanssa taas ensi viikon loppuna, se on morjes!